50% sen tuotteen kanssa, että palkinnon. Kutsukaa sinä muutkin tänne. Tässä on jollain. Kaikki tarpeelliset paikalla. Jos aloitetaan tästä uudesta ryhmästä, eli yli 50-vuotiaiden ryhmästä, joka oli kovin pieni. 6 pelaajaa vaan. Siinä luvattiin kutsussa palkinto 3:lle ja niin tässä nyt sitten kävi, koska me emme näitä vertailulla erottele. Ykkönen Esa Auminen. Ensimmäinen Helsingin mestari. Sitten toista ja kolmatta sijaa jakaa 2 pelaajaa parempana vertailulla Jouko Miikkulainen. Ja kolmantena Leif Nyman. Isompi määrä pelaajia ja isompi määrä kuoria. Siellä tuli taas varsin kokenut pelaaja, filmestari Harri Hurme voittajaksi. Sitten toiseksi, ilman sen kummempia vertailuita, Petri Sahari. Kolmannen sijaan jakajia onkin peräti 5 kappaletta, se tietää sitä, että se rahamäärä, mikä täällä on, on hyvin hyvin pieni. Antti Pihlajamäki, vertailulla selvästi paras näistä 5. Seppo Lyly. Martti Laitinen. Juhani Kitkanen paikalla. Erkki Tikka. Taida olla. No, toimitetaan nämä heillä myöhemmin. Henkilöt kyllä liikkuvat sen. Kiitoksia. Tämä kokeilu nyt osoitti sen, että uudet asiat vaatii aikansa tullakseen isoiksi turnauksiksi, mutta ehkä tämä tästä sitten paranee jatkossa. Valituksia tuli muun muassa sellaisesta, että Suomessakin sanoi, pitäisi olla kaikki, kun kaikki ei käytä niin internettiä. Tämä on aivan perusteltu valitus. Ja se johtuu kyllä Helsingin Shakkiliiton hallituksesta, erityisesti puheenjohtajasta, joka yksin yrittää hoitaa kaikkea eikä koordinoi asioita niin, että hommat tulisi paremmin hoidetuksi. Mä pelaajien puolesta haluan kuitenkin kiittää järjestäjiä. Mä oon aika usein tämän pelannut ja mun mielestä on aika hauska. Tämä arena on hieno pelipaikka, varsinkin nyt kun
olisi lupa juoda kahvia. Ei noi digiloidot vaan tottais pahemmin kärsineet, että ei paljon läikkynyt laudalle. Että siinä mielestä oli kyllä aika kiva kilpailu, että on sitä harmi, että niin harva täällä käy. Tässä kilpailussa esimerkiksi keskiviikon varteessa on usein 4 pelaajaa vaan ja tälleen. Että, ja kartella tiistaisimme paljon enempää, että et tervetuloa vaan areenalle usein. Mutta sellaista on sitten. Kiitoksia. Harkitaan sitä kanssa, kun lopetetaan meitä varmaan suuri osa työelämässä, niin senkin tulee vähemmän, mutta se sallii sen, että me nyt alkaa Kanada oppia. Saa pelata vetelänä, että me saa niissä nuorempissa sarjoissa pelata. Sieltä voi siirtää pelaajia sinne, että tulisi saada niitä, jotka haluaisivat, kun ei edes kysy. Aiko katsoa, paljonko jäsenistössä on yli 50-vuotiaita, se on 52%. Meidän aallisessa ja lunnastamisesta on yli 50, tässä 50 000. Joo. Kyllä porukka kokoontuu hurjaa vauhtia. Yli 400 oli muistaakseni, yli 400 oli yli 50, mikä oli se esimerkiksi. Joo, aallisessa, joo. Sitä paikkaa. Sitten turnauksen epäonnistumisista kyllä voisi mainita vielä sen, että tuo meidän live-lautojen tiedon lähetys ja vastaanottokaan tuonne niin ei toiminut täysin. Joo. Tulokset on kuitenkin Chess-Risatsissa verkossa. Ja seniorien osalta jo lähetetty Fiden laskentaa. Tulokset saattaa näkyä siellä huomenna. Voi ennastaa ottaa jopa oman luonnonluvutensa sieltä. Kiitoksia. Kiitoksia.